Tämän viikon haaste on ihan loistava nyt sinne laiturille, koska tää on nyt tämmönen varpaiden. Meidän Pilateksessa me tehdään paljon jalkateräjuttuja ja sen takia myös Pilatekseen kuuluu ihan tämmöisiä täsmäharjoituksia varpaille ja jalkaterille. Ja nyt sä tarvit tähän jonkun tämmöisen pyyhkeen. Tää on ehkä pikkusen pieni, se olisi hyvä, jos se olisi semmoinen niinku pykälää isompi käsipyyhe, mutta tommonen rantapyyhe on ehkä taas vähän iso, mutta kyllä sä silläkin voit tehdä, jos ei sulla muuta oo, niin ei se sit haittaa, vaikka sä et pysty sitä tekemään ihan kokonaan. Elikkä sä voit tehdä tän istuen tai seisten, sille ei ole väliä. Sä voit tehdä jalat erikseen, tai sit sä voit laittaa tälleen, että jos on esimerkiksi tommonen iso pyyhe, niin silloin sä voit laittaa sen pyyhkeen sinne, niin laittaa molemmat jalat sen saman pyyhkeen päälle ja tehdä tommosella tämmöisellä isolla pyyhkeellä, niin onnistuu sillä. Mut sit jos sulla on kaksi tämmöistä pikkupyyhettä, niin sitten laitat tälleen, että sulla on niinku kantapää täällä pyyhkeen takareunassa ja sitten asetat jalat tohon pyyhkeen päälle. Pyyhkeen reunalle. Ja tärkeää olisi yrittää harottaa niitä varpaita aina joka kerta niin paljon kuin mahdollista. Eli nyt sitten vaan lähdetään rullaamaan tätä pyyhettä tänne jalkapohjan alle. Sitten jos on vähän isompi pyyhe, niin siinä on vähän enemmän hommaa, mutta yrität päästä tonne perille asti. Ja niin pitkälle kun se nyt sitten se pyyhe sieltä sallii. Ja joka kerta aina ne varpaat kunnolla auki ja töihin. Ja sit kun oot päässyt perille, niin sit lähdet rullaamaan sen sitten auki sen pyyhkeen. Vasen ei näköjään osaa ollenkaan tehdä tämmöstä. Joo. Työnnät sen sinne ja saat sen takaisin suoraksi. Kokeillaan vielä toinen kerta. Eli kantapäät pyyhkeen reunalle, varpaat auki kunnolla, nostat vähän nilkkojakin ja sit kaappaset kiinni ja sitten vedetään ja vedetään ja vedetään ja vedetään ja sykkyrälle ja vielä ja sitten avataan. Tekee muuten hirveän hyvää sinne jalkaterille tehdä tämmöistä harjoitusta. Nämä kuuluu samaan kategoriaan kuin kynän nostelut lattialta, mutta tämä on ihan hauska tämmöinen pyyheharjoitus sinne rannalle, joten ei muuta kuin varpaat hommiin!